salissa nyt koskaan palloa. Mites totona saattaa ehkä pyöritellä. Me ei vielä käyty meidän niinku oikeasti treenin ohjelmaa läpi, että se me tehdään sitten, kun meillä on Chicago tuossa pari viikon päästä takaisin. Niin silloin katsotaan oikeasti liikkeen, mitä tehdään, mutta nyt yritetään vaan huilata ja vähän parataan. Joo, pääsen. Niin kuin mä sanoin, että tuossa lentelee vähän edestakaan, että treenaan molemmat. Siinäkin se aika hirveästi nää haittaa sitä väsymystä, että siinä on kuitenkin niin paljon lennetty jo. Siihen tuli ihan molempia, että kyllä se fysiikka on tosi tärkeä tänä kesänä. Totta kai siihen rinnalle pitää laittaa lajit. Tosi paljon hommia tässä kesänä. On niin enemmän se tärkeä, että ei ole tämän, niin painoa tarvitsisi. Totta kai me yrittää vähän saada lisää, mutta ei yritetä. Mutta tunnen se, että pitäisi olla vähän enemmän. Niin kuin en nyt sano, että heikoksi tuntee olo siellä, mutta kyllä jätkät on niin isoja ja vahvoja kaikki. Mm. Niin kuin pelipaikasta riippumatta. Kyllä hyvä saada vähän painoa lisää. Toivottavasti voimaa. No, niin me ollaan yhteyksissä koko ajan niin Chicagoon niin meidän fysiikkavalmentajien ja niin fyssareihin ja noin, niin niiden kanssa ollaan yhteyksissä. Sitten kyllä me varmaan Suomestakin joku löydetään siihen, että Märskyssähän on hyvä treenilasta, että kanssa olemme Helsingissä on. Ja niin. Kyllä nyt Jyväskylässäkin tuntee tosi moni valmentajia. Niin, joku.